Mä oon Aleksi Kirjonen, Paralympiapuolen kuulantyöntäjä ja pyörätuoli extreme-taiteja. Mulle sali on ollut aina tärkeä asia. Se on auttanut elämässä, kun on ollut vaikeita hetkiä ja muihin asioihin ei ole voimia. Tää ei ole mulle pullistelu, eikä muiden haastamista. Tää on itsensä voittamista ja omien voimavarojen kartuttamista. Itse asiassa koko touhu lähti siitä, kun murrosiassa jotkut asiat suututti, niin oli helppo mennä salille ja purkaa painoihin pahaa oloa. Se myös auttoi nostaa itsetuntoa, kun huomasi, että voima alkoi tarttumaan ja pienet lihakset kasvamaan. Muistan, kun noin 10-vuotiaana haastoin isää leuvanvedossa, ja se oli varmastikin maailman ison juttu, ainakin silloin, kun ensimmäisen kerran vedin enemmän leukoja kuin isä. Olihan se mun silmissä supermies. Silloin puhuttiin hieman yli 10 leuasta, nyt mä vedän sen helposti pyörätuolin sidottunakin, ja yli 30 on mennyt ilman pyörätuolia. Nykyisin kun käyn salilla, muistan kaiken sen, mitä nuorempana pelkäsin ja kuinka pyörätuoli aiheutti epävarmuutta. En sano, että yksistään sali, lihakset ja voimatasojen kasvu olisi auttaneet niistä yli, mutta ainakin se on ollut mulle hemmetin iso apu matkalla. Sali- ja penkkipunnerus on se, mitä mä rakastan. Penkistä on nostanut 2,5 kiloa vaille 190 kiloa ja tavoitteena on muutaman vuoden sisään kuulantyönnön ehdoilla nostaa yli 200, joka on mun mielestä ihan hyvin kuulantyönnön oheisharjoitteluna ilman tukea jaloista nostettuna. Kun mä teen penkkipunnerusta ja tankoon rinnalla, mietin välillä vaikeuksia, mitä mulla on ollut ja kuinka mä niistä on selvinnyt. Mulle jokainen nostettu ja tehty toisto on voitto, siksi mä jaksan aina vaan uudestaan työntää tankoa ja isompia painoja ylös. Tän toiston mä haluan omistaa jokaiselle mun tutulle, kaverille ja sukulaiselle, jotka on tsempannut mua matkaa vahvemmaksi ihmiseksi. Ilman teitä en ois näin vahva. Aleksi voi poistua salilta, mutta sali ei Aleksista. Näin se vaan on. Mun sydän on nykyisin lämmin ja pehmeä, mutta siellä on aina tilaa raudalle, salilla. Mä haluan kannustaa muita, koska joskus mua on kannustettu ja toivon, että mun esimerkki ja sanat auttaa jokaista reenaa ja tekee. Se ei kysy aikaa, eikä paikkaa, eikä varsinkaan sitä, onko sulla jalat vai ei. Rajoitteet ovat vain omassa päässä, on aina ollut mun motto.